Sanoi takaisin, kun hän siitä Blomqvist ja pelaa pallon alaspää. Täytti hetki sitten 29 vuotta. Ja ensimmäistä kautta on, sitten voisi sanoa, oho, Jyväskylän ulkopuolella, kun Jateke ja tsiippaa pallon sinne maalin eteen, niin onne Prosa tulee hyvin, mutta tämä nosto ei tuota sitten. Nyt ei tule lyhyenä, nyt tulee sinne Luukulle ja siinä on paikka, mutta ei mene aivan puiden väliin tämä yritys, mutta lähellä on. Ja sitten Tendeng ja pallo peliin. Ja nyt on paikka ja siitä tekee sitten Mehmet Hetemäki tämän ottelun avausmaalin. Ja SJK menee lisäajalla 1-0 johtoon. Nyt nähdään sitten, kun Mehmet Hetemäeltä purkautuu se uhma, mitä tuolla on ollut ennen peliä, mitä on tartutettu koko joukkueeseen. Sieltä se tulee ja Mehmet Hetemäki räväyttää tämän ottelun ensimmäisen maalin. Se tulee tällä tavalla. Mehmet Hetemäki, joka on pyytänyt koko seinäjokelaissa orkesteria apuun, koko Pohjanmaata, kloppeja. Ja nyt saa sitten palkkaa siitä. Palkitsee samalla myös kannattajat. Irjisti ja sieltä pallo Tenholle sitten Peräaho. Nyt tulee Prosalle paikka ja hakeeko sieltä jalkaa vapaaksi. Olisi voinut mielestäni jo kertaalleen sinä kokeilla. Ääritalo lähtee keskittämään ja sitten jatkaa, mutta PMX jää. Ojiko FK Mariehamn 1-0, Ilves Honka 0-1, sitten KuPS Lahti 0-0. McHenry, Pooma, vähän pelaa nyt pehmeästi McHenry tuossa tilanteessa sitten Hetemäki. Tendeng kääntää ykkösellä siihen ja nyt tulee taustalta. Se on hyvin, mutta vähän nämä loppuvat taidot kesken. Sitten Tendeng vastaan Peräaho. Tendeng, matala keskitys. Ja nyt on tulossa paikka. Laaksonen ja pommia tulee, mutta tähän pääsee Viskoosi venyttämään kättä väliin. Jakonen. Matala keskitys maalin eteen ja nyt siihen ei pääse kukaan. Tuosta valkopaitaisesta triosta, joka Peräaho siinä pitkään imee pelaajia luokseen, mutta ei siinä oikein kun on, kun nyt on sitten Jateken paikka ja pallo sieltä hieman takatolpan ohi. Siinä se tulee. Mero on vastassa, Jateke tulee sisään. Käy siinä boksin kulmalta, sitten jättää kantapäällä sinne keskitys. Se tulee ja aivan yksin on siinä. Opaio ja Blomqvist taistelevat sitten Ääritalo. Pelaa pallon Blomqvistille, Blomqvist ja laukoo hyvin ja pallo sinne. Se vierii tolpan juureen sieltä Östin hyppysistä, mutta ei se vieri maaliin. Tää lähtee kovaa veto. Se pysähtyy Bootiin. Ja laittaa pitkin. JPS Jiko. Kääntö keskelle. Dennis Olinik. Olinik. Sitten Totti. Olinik. Nyt tekee Olinik tästä maalin. Ei tee. Ja siihen saa. Saako käsiä väliin? Kyllä saa. Jonathan Viskoosi saa näppejä väliin. 90 minuuttia alkaa täyttymään. Ja mikä tilanne tähän loppuun. Kääntö sinne McHenrylle, mutta sen jälkeen harhasyöttö. Ja nyt mennään toiseen päätyyn. Nyt on Tendengin paikka. Tendeng ohittaa Viskoosi. Kaataa Tendengin. Ja sitten vapaa potku. Ja katsotaan, tähänkö se päättyy. Kyllä, tähän se päättyy. Ja niin päättyy myös SJK:n voitottomien otteluiden